asiat lähtee rullaamaan eteenpäin ja mä vein vähän lappua tossa eteenpäin ja asiat rullaantuu eteenpäin. Hienosti rullaa asiat ja tämmöstä, että sain asialta saatu asioita eteenpäin. Jos nämä asiat poikii tässä hyvin, niin se voi olla koulutuksen kautta meikäläinen työllistyy. Ei tiedä vielä, mutta se voi olla, että sitten on... Sitten meikäläinenkin olisi, sitten pääsis sinne... Te olette sanoneet, töihin! Jos se onnistuu sitten myöhemmin, että ensiksi koulutuksen kautta ja... Sitten jos sitä kautta sitten on kunnon koulutusta ja sitten katsotaan nämä meikäläisen vahvuudet, niin sen jälkeen jos sitten se poikii. Eli sitten olisin ihan oikeasti. Sitten voi sanoa, että niillä 22 on töissä. Niin ei huutelijat enää huutele, että mene töihin. Voi näin käydäkin, mutta ei siitä vielä sen eteen. Mä siitä sitten kerron sitten paremmin, jos sitten niin tapahtuu. Mutta näillä näkymin nyt odotellaan ja katsellaan ja mennään päivä kerrallaan ja menee. Kaikki asiat rullaantuu eteenpäin.